Hormonaalisen ehkäisyn valinnassa tulee ottaa huomioon käyttäjän terveydelliset tekijät, kuten käyttäjän ikä, paino, verenpaine, sairaudet, päihteet ja tupakointi, lääkitykset, kuukautisvuodon kesto, kipu ja runsaus sekä käyttäjän omat toiveet, arvot ja mieltymykset. E-pillerit sisältävät estrogeenia ja progestiinia. Ne kuuluvat siis yhdistelmäehkäisyvalmisteisiin. Ne ovat suosituimpia ehkäisyvalmisteita. Niitä käytetään pääsääntöisesti 3 viikon jaksoissa, jonka jälkeen pidetään 4-7 päivän tauko, jonka aikana tulee tyhjennysvuoto. E-pillereitä voi syödä myös tauotta, jolloin puhutaan pitkästä syklistä. Ehkäisyteho on varsin luotettava edellyttäen niiden oikean käytön. Ne sopivat nuorille ja synnyttämättömille ja ovat hyviä myös kivuliaiden, runsaiden kuukautisten hoitoon. Ehkäisylaastari on nimensä mukaan ohut, iholle asetettava laastari. Laastari vapauttaa ihon läpi verenkiertoon estrogeenia ja progesteenia. Laastari kiinnitetään iholle kerran viikossa, aina samana viikonpäivänä 3 viikon ajan. Tämän jälkeen pidetään viikon tauko, jonka aikana tulee tyhjennysvuoto. Laastari kiinnitetään reiteen, olkavarteen, pakaraan tai muualle vartaloon, mutta ei rintojen alueelle. Laastarin käyttöön voi liittyä ihoärsytystä. Ehkäisyrengas on emättimeen asetettava rengas. Ehkäisyrengas vapauttaa emättimen limakalvon läpi estrogeenia ja progesteenia. Ehkäisyrengasta käytetään perinteisesti 3 viikon jaksoissa, jonka jälkeen pidetään viikon tauko, jonka aikana tulee tyhjennysvuoto. Renkaan voi vaihtaa myös suoraan uuteen, jolloin tyhjennysvuotoa ei tule. Tauko ei saisi ylittää yli 7 vuorokautta, sillä ehkäisyteho voi kärsiä. Ehkäisyrengas voi poistua emättimestä esimerkiksi ummetuksen tai tamponin poiston yhteydessä. Ehkäisyteho ei kuitenkaan kärsi, jos rengas on ollut pois paikaltaan alle 3 tuntia. Renkaan käytön aikana hormonipitoisuudet ovat tasaisemmat, jonka ansiosta hormonaaliset sivuvaikutukset ovat hieman lievempiä. Yhdistelmäehkäisyn yleisempiä haittavaikutuksia voivat olla tiputteluvuoto, mielialamuutokset, päänsärky, pahoinvointi ja turvotus. Yhdistelmäehkäisyn hyötyjä ovat niiden hyvä ehkäisyteho, vuodon niukentuminen ja säännöllistyminen, kivun lievittyminen ja aknen lievittyminen sekä liikakarvoituksen vähentyminen. Yhdistelmäehkäisy voi myös antaa suojaa munasarja- ja kohdunrunkosyöpää vastaan sekä lievittää endometriosikipuja. Yhdistelmäehkäisyn ehdottomia vasta-aiheita ovat muun muassa aikaisemmin sairastettu laskimo- tai valtimotukos, perinnöllinen alttius laskimotukoksille, pitkäaikainen immobilisaatio ilman antikoagulaatiolääkitystä, alle 3 kuukautta synnytyksestä, aurallinen migreeni, aikaisempi aivoinfarkti, tupakointi ja yli 35 vuoden ikä sekä diabetes ja siihen liittyvä kohde-elinvaurio. Minipillerit sisältävät ainoastaan progestiinivalmisetta. Niiden vaikutusteho perustuu siihen, että kohdun kaulakanavan lima muuttuu siittiöitä läpäisemättömäksi. Myös munasolun irtoaminen estyy noin 2/3 käyttäjistä. Minipillereitä otetaan säännöllisesti joka päivä ilman taukoja 4 viikon ajan. Ehkäisykapseli on pieni, olkavarren ihon alle asetettava sauva. Se asetetaan paikallispuudutuksessa lääkärin toimesta. Ehkäisykapseleita on markkinoilla 2 eri valmistetta. Ensimmäinen on levonogestreeliä sisältävä implantti, jossa on 2 sauvaa, ja sen ehkäisyteho on 5 vuotta. Toinen sisältää etonogestreeliä, siinä on 1 sauva, ja sen ehkäisyteho on noin 3 vuotta. Markkinoilla on tällä hetkellä tarjolla 3 erilaista hormonikierukkavalmistetta. Ensimmäinen on 52 mg levonogestreeliä sisältävä valmiste, Mirena, jonka ehkäisyteho on 8 vuotta. Seuraava 19,5 mg levonogestreeliä sisältävä valmiste Kylena, jonka ehkäisyteho on 5 vuotta. Kolmantena on 13,5 mg levonogestreeliä sisältävä valmiste Jeides, jonka ehkäisyteho on 3 vuotta. Kierukan asettaa riittävän koulutuksen saanut terveydenhuollon ammattilainen. Hormonikierukan toiminta perustuu siihen, että se muuttaa kohdunkaulan limaa paksummaksi, jolloin siittiöiden kulku vaikeutuu. Lisäksi kohdun limakalvon muutokset heikentävät alkion kiinnittymistä, haittavat sukusolujen toimintaa ja näin ollen myös hedelmöitystä. Keltarauhashormoni saattaa kohdun lepotilaan, jolloin vuodot niukkenevat ja kivut vähenevät. Noin 5% käyttäjistä vuodot loppuvat kokonaan. Ensimmäisen puolen vuoden käytön aikana voi esiintyä turvotusta, rintojen arkuutta ja tiputteluvuotoa, jotka yleensä helpottuvat 2 kuukauden käytön jälkeen. Koska verenkiertoon pääsee niin vähäinen määrä keltarauhashormonia, munasarjat toimivat yleensä normaalisti ja munasolu irtoaa.
Progesteenivalmisteiden yleisempiä haittavaikutuksia ovat akne, hiusten ja ihon rasvoittuminen, karvoituksen lisääntyminen, mielialavaihtelut ja vuotohäiriöt. Progesteenivalmisteiden hyötyjä ovat vuodon niukentuminen tai loppuminen, kuukautiskipujen lieventyminen, luotettava ehkäisyteho, kierukka ja kapseli eivät vaadi muistamista. Kierukka voi antaa suojaa munasarja- ja kohdunrunkosyöpää vastaan.